Morjesta Varsta toivottaa Jatsi-sydämet Vaniyhdessä puheenjohtaja Pöhinää häkkiin tulon lauantaina. Kotiavaus FC Jats Atlantis peli alkaa kello 16, mutta Vanimarssi alkaa Rautatieasemalta kello 15 tarttaa. Kokoontuminen 14.50. Ne paikalle, ketä tulee Vanimarssiin Jatsia huutamaan, totta kai kotivoittoon. Tervetulleita Vanimarssiin ja otteluun. Tehdään yhdessä tässä kaudessa täydellinen kausi ja noustaan ykkösliigaan. Tunnelma täytyy olla katossa alusta lähtien, jokaisessa kotiveristä Vanimarssissa lähtien. Yhdessä me ollaan vahvempia. Tehdään tässä nousujohteinen kausi. Teeron johdolla mennään ykkösliigaan. Näin kuvia tunnelmiin. Moro.